Jaha, Pihasauna podcast, lisää puita. Täällä olisi kansanedustaja ehdokas Tomi Aalto. Morjesta. Ja haastattelijana aisurina toimii Jyri. Hei, kansanedustajaehdokkaana, mitä mieltä sä oot näistä koplauksista? Helsingin Garden olisi yksi aika iso. Niitä on paljon. Siis, mitä koplauksia sinulla on? Niin. Joo, mun kaappi pysyy kiinni, siellä ei ole yhtään niitä, tarvitse mennä edes katsomaan. Onhan tää nyt raju, mietin oikeesti. Siis Jan Vapaavuori kehtaa vielä sanoa, että hän on pöyristynyt, hän tytää korruptiosta. Mitä tää siis on, jos ei se ole sitä? Mitä muuta? Niin. Että niinku soittaa kaverille, että hoitakaa tää ja sit se juntatkaa tämä läpi. Niin. Että niinku, ja firma muutenkin, mitä se on paljastunut, se on ihan konkurssikypsä firma. No yleensä no joo. Oli ja kohdassa niin kuin saada, että on nää niin kuin oikeasti siis härskiä toimintaa. Tämä tuli niin kuin täydelliseen kohtaan, kun ollaan just perussuomalaiset ollut tässä näin, että hei, nyt, no kokoomus on myös. Tere Sammalahti ja muut on ollut tätä, että rälssit pois. Joo. Ei, ja tämmöiset näin. Pitäisikö kansanedustajaehdokkailla olla tämmöinen vähän niin kuin rallikuskeilla? On semmoinen, että ketä on antanut, että onko Israel vai ketä siellä Neste antamassa rahaa. Et pitäisikö enemmän olla tämmöistä läpinäkyvyyttä siihen, että kun lähtee peliin mukaan, niin sitten näkisi siitä, että hei, okei, täällä on tämä ja tämä. Siis kyllä sä joudut tekemään sen ilmoituksen. Se sidonnaisuusilmoitus, mutta se on hyvinkin vaikea sitten se, että sulla voi olla sun vaimon tai joku kummin ja sit sieltä sai ihan kaverin. Ei sun tarvitse ilmoittaa kaverin, jos sulla on kaveri. Ohisalo mies. Kaveri Patrial. Ohisalo mies on hyvä esimerkki kyllä. tästä asiasta. Joo. Että kun mun 10 miljoonaa ja on Sanna Marinin mies. Sanna Marinin mies. Et kyllä se niinku, että näitähän löytyy siis esimerkkejä varmaan, että ei riittäisi tää podcastia tai nauha varmaan tuossa, niin. Vaikkei nauhaa olekaan, mutta tarkoittaa sitä, että tää on oikeasti mennyt. Että Norjassahan, vaikka Tanskassa, no kuitenkin, siellähän monta kertaa se, ja Ruotsissakin itse asiassa, Pohjoismaissa sanotaan suoraan näin, niin jos poliitikko tekee filunkia tai semmoisen isomman mokan, niin ne joutuu eroamaan. Mutta Suomessa sä saat mitalli. Tämä on hyvinvointijärjestelmä on niin, siis ottaa nämä suurpuolueet, demarit, keskusta, kokoomus, siis kun ne on niin junttaantunut niin syvältä tähän yhteiskuntajärjestelmään, ja kaikki nämä yrityksiä ja kaikki, se pallo on niin semmoinen tiivis ja semmoinen, niin se on tosi vaikea. Eli siis, on tullut se deep state Suomeen. Niin, siis millaisen rikot se? Niin no, siis sano mun millaisen rikot se, että perus siitä hyvä esimerkki, että kun niillä ei ole, ei niillä ole mitään semmoisia sidonnaisuuksia mihinkään. Ei ole SAK, ei ole EK, ei ole nuorisosäätiö. Ei siis, ole urheilujuttuja, ei ole mitään monikulttuuriseuraa ja muuta tämmöistä. Mutta se on myös, se on myös isoin heikkous. Se on se, että me ei voida mennä sanomaan kenellekään onneksi sillä että hei, äänestät mua, Kristakin, ei siis Tomi Aalto, että nyt mä annan, sikko te äänestätte mua, kaikki vanhempaa yhdistys äänestää mua, niin mä pidän tämän koulun täällä. Kyllä. Että se on ihan täysin läpinäkyvää. Kyllä. Ja just se, että toi kouluhomma on hyvä esimerkki, että esimerkiksi Porissa me ollaan pelastu pikkukoulu, siis Maa Pro pikkukoulu, koska siis nyt ehkä vähän poiketa aiheet, mutta pakko sanoa tämä, kun tämä on mulle sydämen asia myöskin tämä kouluhomma, että nämä isot koulut, mietin niitä avoimia luokkia. Siis otat tommosia junnuja, mitkä on niinku yhdessä luokassa, joku aukeaa ovi jostain, kaikki kääntyy katsomaan siinä, tai joku aivastaa jossain, siis se keskittymisen, kun se on muutenkin niinku nykyään, kun älylaitteet takia ihan niinku nolla. Kyllä. Niin sitten tehdään vielä tommosia avoimia luokkia, missä kulkee jotain siivoja tai mitä kulkee siellä taustalla, niin aina niinku keskittyminen herppaantuu. Niin. Nyt mä uskon, että sullakin keskittyminen herpaantuu siihen, että mennään takaisin tähän rälssiin. Kuola valuu suusta. nyt konsertot huivii ja ruvetaan miettimään sitä, että mitä sä oot mieltä tässä koko pöyristymisessä ideassa tässä, että pitäisikö järjestöiltä palauttaa sitten nämä rahat, että pitäisikö meidän tukea näiden vanhojen vasemmistopoliitikkojen eläkeikää tai eläköitymistä ja joillakin jopa siellä on 33-vuotiaana 85 tonnia tienaa. Sä tiedät mun vastauksen, mutta mä sanon, että ei. Siis, tää on jotenkin mennyt just kaikki juontaa just uudessa siihen, kun se on niin semmoinen se juttu, niin sitten annetaan niitä lahjauksia ja tälleen no mikä se tää Ulla, mikä se Ulla nimi olikaan, mutta kuitenkin näitä
osa-aikanainen. Melkein 90 000 euroa kyllä. niistä. Niinku, ja se perustelu oli se, että tarvii maksaa kunnolla, ettei tule korruptiota. Niin, siis onko se niinku niistä, niinku, että siis mäkin joku paljon tämmöistä luottamusta ja kunnollista luottamusta kaikkiin, niin ei mulla tunnu heti mieleen, että jos mä tienaan vähän liian vähän, niin heti ensimmäiseksi niinku, ei, antakaa mun niin, että niinku, toi on tosi siis vaarallinen ja siis pelottava ajatusmalli. Kyllä. Et niinku, tai se oli yliopistoprofessori sanoi samaa kanssa. Joo, et sen takia me annetaan näitä, että niinku, ihan siis, ja sama homma töissäkin, että ihan normi työpaikalle, että en mäkään nyt rupea heti myymään yrityssalaisuuksia, että mulla on liian paljon kuukausipalkka. Niin, jos olisi sellainen, että hei, jos olisi pieni, että kesälomalla ei tulekaan tarpeeksi paljon, että sitten että no jos mä otan tuosta noin joku työkone tuosta noin ja heitä se, toriin myyntiin. Vois mä heittää sitten sen siitä. Niin, joo. Niin, että just tää että noi selityksetkin on ihan ihan revitty, siis seinästä revittyä, samalla kuin ne poliitikot. Mutta hauskinta on se, että ihmiset äänestää nyt siltä. Siis se tässä kaikkein tyhmintä onkin, että kuiluja niitä, jos ne lapio lyö päähän, niin tajut, että ehkä mä en äänestäkään enää tota. Mutta ehkä se on se, mikä, osaat nähnyt sen afrikkalaisen meemin siitä, kun sä äijä olisi lait, että korruptiossa ei ole mitään huonoa, koska silloin kun mä oon siinä, niin nämä rahat tulee tänne. Ehkä se on se, että kun noi vasemmistopoliitikot menee johonkin, tai keskusta, kokoomus tai muut poliitikot menee johonkin saunailtoon, johonkin nuorisoseuran tai johonkin tämmöiseen näin, sanoo, että hei, korruptio on ihan ok. Kun se on tämmöistä näin niin kuin pieni juusto, jolla on vähän päälle, että saatte sen nurmen sitten, että mä ostan sitten, tai niin kuin siis kunta ostaa teille, hei, te olette yhteishyödyllinen yhteisö, niin älkää maksako veroja. Ruvetaan hei tekemään tällainen näin. Että saatte kaikkia, sit kun te olette yhteishyödyllinen, niin me voidaan, mun rakennusfirma voi sitten tukea teitä. Ja laitatte siihen, niin muistetaan sitten ensi kuntavaaleissa muistatte sitten. No näin se menee. Näin se menee. Tämä sementoi hyvin tämä koko tämä keskustelu. Kyllä. Että niinku, ja pienestä purosta tulee se jumalaton jää, niin kuin meri, mihin meidän niin kuin kunnan ja kaupunkien rahat menee ja valtion rahat menee. Mä oon myöskin tätä sanonut, että kun mä oon kunnallispolitiikassa, niin mäkin saan jonkun verran siis kutsui siis johonkin tilaisuuksiin, blä, että tuu tänne, tuu syömään tänne ja jotain tämmöistä näin. Mutta miten se lainkaan on sitten isossa maailmassa? Niin no, kyllä. Siis ihan oikeasti, että kuinka paljon revitään niin kuin siis oikeasti se loppauksen määrä on varmaan ihan sairasta. Kyllä. Niinku, ja mistä ne lopparit saa ne rahat? Niin. Etkö ne on järjestöt, niillä on loppari. Niin, elikkä se ei riitä, että järjestöllä on se oma toiminta, vaan ne joutuu palkkaamaan ja loppaamaan niinku sitä, että ne saisi rahaa enemmän. Näin, sitä just. Ja varmaan siinä menee, että lopparit saa sitten provikat siitä, että kuinka paljon niin 2 vuoden päästä saa lisää rahaa, niin sitten ottaa siitä pienen kickbackin siitä. Niin. Kyllä, se on niinku, se alkaa olla samanlainen, vähän niin kuin somalit silloin siellä Jenkeissä. Samantyyppinen bisnes, niin kuin, kupataan niin kuin rahaa siis olemattomista asioista, niin kuin keksitään. Ja ne kaikki nämä jutut, niin kuin ne, mikä ne oli, tanhutanssit ja kaikki ihan ihme juttuja. Ja sitten oli nämä kirkeäsiä tupakapoltto lopettaa, niin monta miljoonaa. Ja ihan siis... Voidaan lähteä noihin tutkimuksiin vielä, se on niin kans yksi aihe seuraavaan podcasteihin. Mutta se, että tämmöiset niin järjestöt, että tiedetäänkö kaikkea, mihin ne rahat menee? Ei varmaan tiedä. Yksi näistä, mihin olisi et kutsua, mutta et tullut mun kanssa sinne, niin oli sellainen järjestöjen järjestämä yhteiskahvitilaisuus. Niin sitten rupesi miettimään siinä kohtaa, kun kaikki esiintyy, että no mä oon kehitysvammaisten tämmönen, että mä oon toinen kehitysvammajärjestö, 3. kehitysvammajärjestö. Mihin te tarvitte jokaisen teidän työpanosta? Että olisiko se mahdollista, että te yhdistäisitte ne järjestöt ja tekisitte yhdessä nämä asiat? Sitten siitä lähtisi 2 työpaikkaa. Ja Suomessa ei ole tarpeeksi työpaikkoja. Ei ainakaan ole yliopisto-opiskelijoilla, mitkä niinku jotain jäkälätutkijoita. Sitten se olisi 90 tonnia per naama. Mutta sitten se olisi, mitä he tekisivät. Ei heillä ole mitään osaamista. No niinpä. He on järjestöihmisiä. Siis se onkin, että kun Suomessa just tämä, että jos sä oot yliopistossa käynyt, niin silloin sä oot sä oot huipputyyppi. Mutta mitä sä oot jotain humanismia opiskellut? Mitä se tuo oikeasti, että niinku verrattuna tehdastyöläisen, mikä oikeasti tekee konkreettisesti, mistä tulee tavaraa, mitä myydään, ja siitä myydystä tavarasta
mistä tulee verotuloja Suomeen ja maksaa palkkaa, niin se saa palkkaa siitä, kyllä, minkä kyllä. toinen periaatteessa on tehnyt. Ja niin. Sitten se kuluttaa sen niin kuin saman tien sen. Joo. Sen kaikki tulot kuluu siihen, että sitten tämä tantta istuu siellä keittämässä kahvia joillekin niin kuin just näin. kelle. No sans se, niinpä. Ja sitten se olisi hauskaa just se, että kuinka paljon loppujen lopuksi, jos tantta on siellä, niin kuinka paljon siinä pyörii sitä avustetta, niin kuinka paljon se oikeasti avustaa, niin onko siellä niin yksi tai kaksi? Joo, kyllä. Niin se, että siinä onkin hauskaa just se, että äkkiä, siis kyllä äkkiä porukkaa saa aikaiseksi. Vedät nimeä paperia ja kaikki vetää. Vanha kunnon kuittikauppaa tyyliin. Kyllä. Käydään naapurin kuitikko rakentaa kämppää, niin saadaan verotuksia kaikki. Ja sanoin, että meillä on tämmöinen kyläyhdistys tässä näin, ja me ollaan tämmöinen, niin joka kyläläinen laittaa, että hei, mä oon ollut täällä käynyt tällä ja tällä, ja sitten katsotaan, että jumalauti, täällä on käynyt 100 ihmistä tänään. Että tämähän toimii ja tämä on hyvä ja nyt niin kaikki, sitten kysytään, että onko kaikki tyytyväisiä tähän näin, niin kaikki vetää fitosta, hieno homma. Sitten sanotaan, että no niin, lisää rahaa tänne näin. Ja sitten saa, hei, keskustat, sä sieltä jäi kunnanvaltuustossa pois, niin tuu tänne vähän, tuu tämän kuukauden 5 vuodeksi töihin. Hallitukseen vähän. Niin, kyllä. Just näin. Meillä on mukava pöhinä täällä koko ajan. Niin, just näin. Ja sitten se on just niin kuin Vapaavuori ihan sanoi sen rehellisesti, että hän tietää millainen tämä homma toimii. Totta kai. Hän osaa mennä niistä oikeista ovista, että hän menee koputtaa tänne ja täyttää sen paperia tän. Ja sitten jättää niitä tiettyä ilmoittamaan, että sanoo, että ei vitsi, mä nyt ihan siis unohdin, että mä olen poikainen tehnyt, mutta se just mulla unohti, se tärkein paperi. Että niinku, sitten pöyristyy, että ei tää mitään korruptioita, kunhan tässä... Samaan tapa. Niin, hyvässä hengessä tässä näin laitoi viestiä Petterille, niin että tää tuo työpaikkoja hälyttömästi. Tuo kai hälyttömästi työpaikkoja, mutta se on verovaroin tuettu, niin se, niin se raha pyörii siinä taas ympyrää. Sä oot eduskuntavaaliehdokkaana. Mikä olisi sun ratkaisu tähän järjestörälseihin ja tähän koko niin kuin pöhinän vähentämiseen? Just se, että ensinnäkin täytyisi se arviointi tehdä vielä tiukemmin, siis tosi tiukasti, että mitä se oikeasti tekee ja miten se vaikuttaa se yhteiskuntaan tai siihen paikallisesti siihen hommaan. Että ei se, että jos sanotaan joku ympäripyörä, että me tehdään tällaista työtä, siellä käy 2 ihmistä juomassa kahvia vuodessa, niin saa sitten vaikka 3 miljoonaa. Ja just se, että se raha täytyisi tosi tarkkaan laskea. Ja sitten just tämä palkkiosääntö. Että joku puheenjohtaja saa 90 tonnia, tai mitä nyt, osaan sanoa mikä se on, mutta kuitenkin isoja summia ne saa, riippuu vähän järjestöstä. Kyllä. Niin nyt se laskettiin 75 tonnia se valtio näistä jutut. Niin sama tyyppi, niin että kyllähän varmaan niin kuin, ne saa just ostaa mitä vaan, vaikka uudet telkkarit, kaikki niin kuin tällaiseen piikkiin, ja sanoo vaan, niin kuin, että mihin ne menee kaikki. Kyllä. Sitten on nämä järjestöjen johtajien palkat. Pitäisikö se sun mielestä olla verrannollinen esimerkiksi jonkun heidän työntekijän palkkioihin? Siis sitä mä sanoin, että siis liittohomma on hyvä esimerkki. Että nämä isot liitot, että kun ne tienaa jäätäviä summia, niin se täytyisi mun mielestä mennä niiden palkkio sen alan mediaanin, niin kuin sen ylemmän mediaanin mukaan. Kyllä. Koska silloinhan ne olisi myös niin kuin, tavallaan haluaisi niin kuin enemmän. Nyt ne määrää itse palkkaa, saat joku 250 tonnia. Ei ole duunareita enää. Ei. Se on duunariliitto esimerkiksi. Mutta eihän kukaan niistä ole ollut duunari. Nehän kaikki on tullut niinku reittä pitkin jostain niinku politiikasta. Eihän kukaan voi sanoa, että mä oon ollut siellä niinku 70-luvulla hitsaamassa. On ne varmaan jotain tehnyt joskus. Niin, ihan joku 2 vuotta jossain. Ja sitten päässyt, että hei, sä oot luottamusmies, tuus tän näin. Niin sillä se toimii se juu. Ja varsinkin jos sä oot äänekäs semmoinen. Ja sä oot niinku semmoinen, että uskallat juntat asioita. Niin mutta se just niinku, että se palkkiohomma on niin, että jos itse saat vaan päättää ja tälleesti, niin ei se... Ketä valvoo? Ketä niitä valvoo? Siinä se onkin just, mutta enkä mä en halua mitään uutta valvontakomissiossa. Taas lisää virkamiehiä. Uusi kompostarkastaja. Sanotaan, mitä sä olisit mieltä, jos tulee valvontakomissio, mikä leikkaa 100 miljoonaa, mutta se maksaa 1 miljoona? Niin, no sitten on eri asia. Joo, siis se olisi silleesti, että semmoinen just, että moottori saa vähän niin kuin tämä Venezuela. Doge tai sitten tämä Milei. Niin, että se, että mun mielestä ensin täytyy tehdä niin, että vedettäisiin kaikki pois, ja katsottaisiin. Mikä kortti kaatuu, mikä torni kaatuu ja sitten rakentaa. Sitten aletaan rakentaa sitä uudestaan. Että näin se täytyisi mennä että puhtaalta pöydältä. Kaikkihan tietysti ei voi vetää ihan silleen, mutta kaikki semmoista, mikä ei ole yhteiskunnassa tärkeitä. Kyllä. Kulttuurisäätiöt. Niin, just näin, joo. No mikä sitten tämä opera?
huippulaista tuetaan niin, oikeasti, siellä kaksi ihmistä kuuntelee sitä rääkymistä, niin oli ehkä vähän jyrkeästi sanottu, mutta ymmärrä pointin. Kyllä. Niin ja muutenkin tämmöiset isot rahareijät, niin katsotaan, mihin ne menee ne niin rahat. Niin ja sitten kun just miettii, kuinka kuraa meidän sote-rahoitus on, ja näihin riittää rahaa, ja se olisi taas ihan toinen asia. Mutta siihen mennään ehkä seuraavaksi, kun sauna on lämmin. Mutta meillä loppuu aika nyt. Kiitos. Kiitos. Pihasauna podcast.